Oot uutta raidimemberiä. Jodi, nyt kaikki flasket, eiköhän mennä. Ennen kuin Hassan nukahtaa taas. Vähän sitä counteria. Kumpi pitää aloittaa? Terppa. Aivan, siitä tulee iso karau. Heitä mulle PI alku. Tähän spekkiä mä pelaan. PI pitäis olla. Shatteri. Iso karhu. Ai vähän sitä damakee. Vähän on kuollut dwelleri. Ei paljon. Kuulutte karssi. Ei ollut lähelläkään, jäi mulle 30 HP. 30 kiloa. 30 HP. Se on paljon. Eiku eihän se stomppaa enää. Mä aina unohan, että se stomppaa vaan 3. Vai stomppaako se usein? Stoppaa täällä puolella kerran vittu. Joo. Mä menen vaan hakeen niitä parryhitteitä, vaikka se stomppaakin sit vaan Terve, niin se vaan meni siihen istumaan. Sano Demes, kun tulee stomppi. Tai sano, kun siihen on 3 sekuntia. Ees. Anniinko sulle näyttää? Nyt. Vittu mä muuten. Nyt. Nyt on paha. Olikin feinttikuulari. Jostain syystä. Noniin. Nyt on 3 sekkaa. Onko sulla PI millä? Kukahan otti täällä yksin puolella ton Stompin vastaan? Doors. En tiedä mitään. No. Tää tulee aina halaamaan sua, kun tulee taas Stomppi. Ei oo. Voit hiiliä. Ihanaa, yksi tulee halaamaan. Mulla kaaturas päällä. Ei se haittaa. Siksi mä en sua hiilannutkaan. Sulla on kautera, sitä tarvitsee hiilua. Eiks nyt tuossa puulitaan? Joo, se vähän tulee se vaikee. Onko se 4 stomppia? Lähdetäänkö viemään vähän tonne takaisinpäin? No. Niin, tähän tää missä. Laita vaan. Katsotaan noita trassit, ettei kuitenkaan niitä välttämättä haeta. Heitä sitä trovia. Ei oo, no niin, tästä lähtee. Se ei joskus raapukaan. Ai vähän. Me on tommosessa raossa suoraan niin. Sano se stomppi. Joo. Mitä? Siis vittu mä oon saman kokoinen kuin toi Mortso. Mitä vittua? Vähemmän niitä steroideja. Ehkä Hyviä pikkusen vois rajoittaa. 3 sekuntia. Ja kyllä mä nyt, mut se ensimmäinen. Joo. Koska sen jälkeen mä katon sit debuffista. Joo. Hieno. Mä menen tähän hengaan tähän Stompin ajaksi. Tekihän se tommosen kristalli. No nyt mä sitten saanut sitä päälle. Kiva. Elä Oomi. Vitun paska. Täällä on Stide tarjolla. Haluatteko? Mä spämmään rekrouttiin. Niin. Älä sit stomppaa. Lustakkaa heti, kun tää loppuu tää paskas. Ei heti. Odotetaan toi vittu kiinni. Nyt voi olla, että tulee trashin. Sieltä tulee iso karhu. Pysty ampumaan. Tästä lähtee. Vittu, se olikin lätäkös. En pysty ampumaan mistä. Mä käyn resettää mun vengästä takaisin. PI päällä pitäis olla.
Tulee shield walli, tulee tähän eka. Yltäskää se sinne asti. No ei mitenkään. Nyt ootte niin vitun kaukana. Vitun. Hard boss is hard. Melkein kerkes droppaa saatana, kun katsoin timeria. Takaa sitä itkukin vielä. Aina saa lyksy vaulullista. Niin. Joka tulee luutti. Mä voisin itse asiassa ottaa Troviin. Mulla ei ollut Troviin niinku pitkään aikaa.